Meillä on hyvin aikaa muutamalle kysymykselle. Teitä varmaan askarruttaa juuri tämä taitos edelleen. Kolmas on tulossa vakaasti. Täällä meillä on kaksi mikrofonia. Kun esitätte kysymyksen, niin puhukaa niihin, koska tämä striimataan, niin me saamme silloin kaikki koko maailmalle. Hei, Raili Pönni Aalto-yliopistosta. Olisin palannut siihen opiskelijakeskeisyyteen. Mä pidän sitä tosi tärkeänä asiana ja siinä oli kivasti jäsennelty sitä prosessia. Ja se fokusoitui hyvin paljon siihen, että meidän tutkinto-opiskelijoihin niissä koulutusohjelmissa. Nyt mä ajattelin, että tulevaisuuteen katsoen, niin miten näkisitte sen elinikäisen oppimisen roolin tässä ja tavallaan siinä opiskelijakeskeisyyden valmistumisen jälkeen ja ehkä sitten myös lukiolain valossa tämän tiivistyvän yhteistyön lukioiden ja korkeakoulujen osalta, niin miltä tavalla se voisi vaikuttaa sinne ennen tätä tutkinto-opetusta? Jep, osuit ihan naulan kantaan. Se ei tässä meillä tässä mallia suunnitellessa ollut fokuksessa, mutta me ollaan käyty jo nyt, kun kerroin, me tehdään seuraavaa arviointisuunnitelmaa. Ja me kerrotaan nyt laajasti inputtia kaikessa ympäristöstä, ja tämä, niin kuin juuri tämä jatkuva kouluttautuminen on yksi sellainen teema, joka nousee vahvasti esiin, eli että siitä todennäköisesti tulee tulemaan tämmöistä niin kuin erillistä arviointia. Se tulee omana teema-arviointina, ehkä tämmöisenä yhteiskunnallisesti merkittävänä teemana, josta tehdään arviointia. Eli se nyt just oltiin KTPon kanssa pitämässä palaveri, niin sielläkin se nousi, että tästä jatkuvasta oppimisesta, että se on se semmoinen yhteinen haaste kaikille, ja varmaan siihen tullaan fokusoitumaan ihan omana aiheenaan. Ja mä luulen, että se koskettaa myös muita koulutusasteita kuin pelkästään korkeakoulutusta, mutta ihan osuit naulan kantaan. Ja toinen oli sitten just tämä lukio ja tämä yhteistyö. Nyt tällä hetkellä hän on haussa itse asiassa. Valtioneuvosto on semmoinen erillisrahoitus, jonka ensi vuoden aikana valmistuu. Juuri katsotaan tätä lukioyhteistyötä ja näiden korkeakoulujen kanssa. Ja mä nyt voin en tiedä, onko tämä salaista tietoa, mutta me olemme osallistumassa siihen hakuun, mutta siihen osallistuu muitakin, että se voi hyvin tiedetä vielä sitten, kuka sen toteuttaa, mutta tämäkin tarve ollaan tiedostettu, että siitä tulee nyt ainakin yksi sitten tämmöinen arviointi, mutta sitten voi olla, että jatkossa voi tulla jotain, tarvitaan jotain lisää. Hei vaan kaikille. Mä olen Annikka Nurkkala Perännästä ja haluaisin palata siihen Helkan puheenvuoroon. Sanoit, että tämä Karvin kakkoskierros on lähes 100% kattavasti toteutettu Suomessa, eli korkeakoulut yhtä lukuun ottamatta ovat mukana. Mitä se niinku tarkoittaa, että yhtä lukuun ottamatta? Mikä prosessi siellä yhdessä on? Ja mitä se tarkoittaa, että voisiko Suomessa olla tilanne, että meillä olisi niin kuin 10 lukuun ottamatta, tai että mitä siihen liittyy? Haluaisin tästä keskustelua käydä. Joo, mäkin voin tästä aloittaa. Ei se mikään salaisuus ole, se löytyy, kun katsoo sitä auditointirekisteriä, ja sieltä puuttuu Vaasan yliopisto. He lähtivät siis tämmöiseen, niin kun meillähän se lakihan ei ole velvoittava. Siis se velvoittaa korkeakoulut osallistumaan näihin koko laatujärjestelmän kattaviin arviointiin ja julkaisemaan tulokset, mutta sitten seuraavassa kappalassa kerrotaan, että on muuten olemassa tämmöinen niin kuin kansallinen koulutuksen arviointikeskus, joka toteuttaa niitä, mutta se mahdollisuus, että sen tekee jollain muulla tavalla, esimerkiksi jonkun toisen toimesta, niin on mahdollista. Niin kuin laki jättää sen oven rakoselleen, niin kuin, että se ei ole sanottu, että juuri näihin Karvilta pitää ottaa se. Ja Vaasan yliopisto, niin ne lähtivät niin kuin akkreditoimaan aika isoa joukkoa omia ohjelmiaan. He hankkivat niille erilaisia akkreditointeja. Ja niin sitten itse asiassa jossain vaiheessa kysyivät, että olisiko meillä mahdollisuutta myöskin tehdä ohjelma-akkreditointeja, mutta meillä ei ollut muuta kuin tähän tekniikan alan ohjelmiin se malli. Eli he tämmöisen ratkaisun tekivät, mutta se, että, sitten, että se on sitten tavallaan ministeriön ja tämän yliopiston välisissä neuvotteluissa sitten pohditaan sitä, että onko se riittävä ja näin, että meillä ei ole tavallaan mitään lihaksia niin kuin ketään pakottaa siihen.
Mutta että se ei sieltä nyt sitten löydy, että jos meiltä kysytään, niin me emme niin kuin voi taata, että laadun varmistus tässä yliopistossa on niin kuin vasta eurooppalaista standardia ja kansallista lainsäädäntövaatimusta, mutta se voi hyvin olla, että se vastaa, he ovat sen ratkaisseet omalla tavallaan. Se on täysin mahdollista, että näin kävisi, että useammat korkeakoulut ovat, niin kuin, että alkavat pohtia, että johan näitä on tehty, näitä auditointeja, mutta siinä ne kaksi reunaehtoa, jotka täytyy niin kuin muistaa, on, että se lainsäädäntö velvoittaa siis siihen laatujärjestelmän arviointiin ja tuloksen julkaisemiseen, ja lisäksi me niin kuin valtiona halutaan olla mukana tässä niin kuin Euroopan yhteisessä koulutusalueessa, ja että meidän korkeakoulutus vastaa tätä eurooppalaista standardia. Et ne on ne kaksi asiaa, jotka sitä rajaa. Ja tavallaan kun tätä meidän uutta malliakin laadittiin, niin me haluttiin uudistaa sitä ja tehdä erilaista, ja koettiin, että ihan sillä samalla jauhaminen, niin siitä tavallaan, että se ei enää tuota samanlaista lisäarvoa, kuin se tuotti ehkä ensimmäisellä ja toisella kierroksella. Ja me kyllä niin kuin yritettiin sitä uudistaa niin paljon kuin näillä rajoissa on mahdollista, että se kuitenkin se Euroopan standardi asottaa tietyt vaatimukset, ja me halutaan tarjota semmoista palvelua, joka sitten täyttää sen, jotta me pysytään osana tätä eurooppalaista koulutusaluetta, ja sitten vastaavasti sitten se, että me ei voida pudottaa sieltä pois sitä laatujärjestelmää, johon me se kahdesti auditoitiin, että kyllä se ihan hyvä on, mutta kun se on siellä laissa, niin se pitää olla siellä myös tämmöisenä elementtinä. Mutta muilta osin me yritettiin olla innovatiivisia, tuoda sinne erilaisia uusia elementtejä, bench learningia ja tavallaan semmoista niin kuin mahdollisuutta sanottaa korkeakoululle sitä omaa vaikuttavuuttaan, koska se on semmoinen ilmiö, joka tapahtuu aina silloin tällöin Euroopasta aletaan kyseenalaistamaan, että onko tämä nyt niin tähdellistä rahoittaa tätä korkeakoulutusta julkisesti näin paljon. No tavallaan tässä ikään kuin korkeakoulut pääsevät kertomaan, mitä he tarjoavat yhteiskunnalle, ja mä itse niin kuin koen sen semmoisena, nyt tämä malli antaa siihen hyvän mahdollisuuden puhua siitä vaikuttavuudesta. Ja mikähän mulla oli toisena asia niin, että sitten esimerkkinä tämmöisestä tilanteessa, jossa sitten lähdettiin niin kuin omille teille, eli että ei sitten enää välitetty sitä Euroopan standardista ja alettiin tekemään jotain ihan muuta, tapahtui Ruotsissa. Muutama hallitus sitten he jotenkin jättivät sen standardia tai alkoivat tekemään semmoista tämmöistä poliittisiin päätöksiin hyvin toisenlaista kontrolloivaa systeemiä, ja he putosivat pois sitten tästä Euroopan rekistereistä. Ja kyllä heillä sitten muutaman vuoden päästä nousi kauhea huoli, että tämähän voi jopa vaikuttaa ruotsalaisen korkeakoulutuksen maineeseen, että me emme ole osa tätä eurooppalaista järjestelmää, ja että meidän laadunvarmistustoimija ei ole tässä niin kuin luotettavien arviointitoimijoiden rekisterissä, eikä tässä järjestön täysjäsenenä. Eli kyllä se on niin kuin se, mitä me halutaan vahtia, että me niin kuin pysytään siinä, ja sen rajoissa me yritettiin uudistaa ja olla innovoivia, ja sitten vielä, ettei yrittäisi hirveästi lisättäisi kuormittavuutta. Se oli myöskin semmoinen, että yritettäisiin niin kuin ajateltaisiin, että vähän niin kuin keveämmällä otteella kuitenkin mentäisiin eteenpäin, eikä enää tuoteta Euroopan pisimpiä raportteja, vaan nyt mennään semmoisella niin kuin sähköisellä järjestelmällä. Nämä olivat ne meidän reunaehdot. Ja kyllähän sitten iso on, että ministerikin kanssa vähän keskusteltiin, kun tavattiin, mutta että nämä on ne kuitenkin ne asiat, mistä me halutaan pitää kiinni ja sen puitteissa. Mutta todella vapaaehtoista tämä toiminta korkeakoululle on, ja jossain mielessä sitten vähän omalla riskillä, että itse saavat sitten neuvotella ministeriön kanssa, mikä on riittävää, ja samalla sitten miettiä, että mikä siinä eurooppalaisessa yhteistyössä sitten on. Mutta onhan toki Euroopassa lukuisia näitä siellä luotettavien arviointitoimien rekisterissä olevia muiden maiden organisaatioita. Ja niitä silloin tällöin eri korkeakoulut ovat harkinneet, mutta sitten usein se lopputulema, että työlääksi se on todettu, mennään jonkun toisen maan arviointijärjestelmään ja sillä riskillä, että meneeköhän se sitten läpi, jos ne vähän kuitenkin katsoo jotain semmoista, mihinkä me ei olla niin osattu varautua. Että tämä on se pelikenttä, mutta me olemme täällä yhtenä tarjoajana ja toivotaan tietysti, että suurinta osaa suomalaisia korkeakouluja voidaan jatkossakin palvella. Tässä on hyvin aikaa vielä yhdelle kysymykselle. Herra siinä eturivissä, olkaa hyvä. Kiitos. Tapani Martti Metropoliasta, huomenta kaikille. Mua jäi vähän hämmentämään, kun tuossa parissa kalvossa sanottiin, että haasteita, joita tässä toisella kierroksella huomattiin, oli se, että
että korkeakoulu jotenkin noudattaa tai siihen vaikuttaa rahoitusindikaattorit, joko OKM tai akatemian. Ihmettelin, miksi tämä on haaste. Onko Karvin mielestä niin kuin huono, että korkeakoulu toimii taloudellisesti järkevällä tavalla? Haaste on kyllä aina positiivinen asia mun mielestä. Ei toki, tietenkin se on hyvä asia, että seurataan, mutta ehkä mietin sitä enemmän, että kun tämä OKM-linjaus, että korkeakoulu voisi tehdä sinne sisäiseen toimintaan enemmän omia indikaattoreita, noudattaa orjallisesti niin kuin yksikkötasolle ja asti niitä OKM-linjauksia, niin ehkä tosi harvassa korkeakoulussa on tehty tutkimuksia TKI-toiminnan laadunhallinta tai indikaattoreihin niin kuin niitä omia sovellutuksia sinne, ehkä sitä enemmän, että se ei ole haaste, että seurataan niitä OKM-indikaattoreita, vaan niin, että olisi voinut tietysti miettiä, että miten niitä indikaattoreita saataisiin enemmän sen oman profiilin mukaisesti ja semmoisia oma itselle tärkeitä asioita tuotua myös niihin indikaattoreihin esille. Ehkä toisena näkökulmana vielä se, että nämä näkemykset, mitä näissä raporteissa on, tietysti syntyy pitkälti sen kautta, että mitä kenttää ja niin kuin aiheesta ajattelee, koska meidän arvioit sieltä tulee toista korkeakouluista, ja yksi niin kuin iso tietolähde on ne haastattelut, mitä siellä tehdään. Eli sinänsä jollain tavalla ne on koettu haasteiksi sen toiminnan kannalta, vaikka myös siihen niin kuin niiden systemaattiseen käyttöön esimerkiksi koulutuspuolella sinänsä positiivisesti suhtauduttiin. Mutta ehkä ne on niin voimakkaita luonteeltaan, että sitten kun on aina paine rajoittaa sitä vaikka seurattavien indikaattorien määrää, että se ei ole 80 indikaattoria, niin sitten niistä tulee jo 18, niin se liikkuvan vara, mitä siitä jää sille korkeakoulun omalle toiminnalle, on helposti pientä. Onkohan vielä joku kysymys, joka on taskarruttaa? Jos ei,